Tänään voidaan pullaa. Älähän nyt lähde pullaa. Juu. Meihän ja laittaa tonne alas se valmiiksi. Jep. Ei saa. Haloo! Ei oikeesti nyt laittaa sitä. Oi. Wow, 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 wow. Tää oli ihan vitotyynyllä. Wow, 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 wow. Mä oon oomis, että... Mitä vittua nyt taas? Mihin vitu taiteelle? Mä oon sit täällä alhaalla. Mä otan tota... Ei vittu, pääsäkään mä tosta takas ylös. Mulla on tauntti päällä. Ei se noit, että siellä on 30. Kite. Tää on hiilakka sitten. Mulla on hidastus päällä. Älä nyt käy hakee lisää vaan siellä. Vedä potu, jos tarvii. Hyvä. Tässä pikkuhiljaa saa manaa, et voi heitellä jotain reneviä paskaa sun muuta, mut... Nää kuorvaa. Oli! No kyllä, vähän kuin jo niinku vittu. Voi vittu! Jaaa.